tulee joukko poliiseja ja lyödään tämmöiset niin sanotut Hannibal Lecter-tyyliset käsiraudat. Morjesta, mä oon Kainuulaisen Antti ja mä kuulun Bandidos MC:hen. Vedän tällä hetkellä tätä Northern Scandinaviaa ja olen yrittäjä ja bikeri. Ajan aika paljon prätkällä ja samalla hoidetaan näitä kerhohommia. Tällä hetkellä on aika paljon näitä kieltokanteeseen liittyviä juttuja, mutta kevättä odotellaan, että päästään ajamaan. Se on kumminkin sitä homman juoni, tärkein asia. Tämän haastattelun tarkoitus olisi kertoa vähän meidän mielipiteitä ja meidän näkökantoja näihin asioihin, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Media pääsee kertoa kaikista yksipuolisesti ja poliisi laittaa sinne vielä omat tarinansa sekaan. Ja meidän näkökannat jää hyvin harvoin niin kuin näkemättä. Niin tämä on se syy, miksi mä nyt täällä rupean avaamaan tätä juttua ja tehdään tästä YouTube-kanavalle niin haastatteluja, tarinoita ja pieniä pätkiä aika ajoin, että saadaan vaan meidän ääni kuuluviin. Ensimmäiseen haastatteluun haluaisin kertoa näistä virkavallan aiheuttamista tapahtumista, mitä meille tapahtuu ympäri Eurooppaa tällä hetkellä. Ja viimeisin oikeastaan semmoinen tapahtuma on tästä Ruotsista, aikaa on vajaa kuukausi. Mentiin tapahtumaan ja Ruotsin 30-vuotisjuhlat siellä tarkoitus mennä ja torstaina saavuttiin Ruotsiin. Oli ihan normaalia turistikäyttäytymistä, käytiin kaupungilla kuvaamassa paikkoja ja syömässä illalla. Ja perjantai-päivänä ajettiin Helsingforiin, jonka jälkeen menin meidän kerhoveliä tapaamaan ja syömään. Ruokailun jälkeen päätettiin, että lähdetään käymään meidän kerholla. Ihan tämmönen nopea visiitti perjantai-iltana ja lauantaina on juhlat. Vähän ennen kerhotaloa poliisi päätti pysäyttää meidät. Oli 5-6 poliisiautoa siinä ja ajateltiin, että tämä on ihan normaali tällainen henkilötarkastus, minkä ollaan totuttu tässä Bandidoksessa hyvin useasti. Eli aina kun mennään juhliin, niin poliisi aina pysäyttelee meitä ja tarkistaa henkilöllisyystodistukset, kuvaa liivit, kuvaa meitä ja me odotetaan siellä vesisateessa tai mikä keli tahansa olikin. Eli se on aina tämmöinen iso prosessi tämän juhliin meno ympäri Eurooppaa. Mutta siihen me ollaan totuttu hyvin paljon. Mutta mikä tässä oli uutta tällä kertaa, niin kun me oltiin hetki seisottu siinä autossa, me otettiin ulos autosta, sekin on vielä niin kuin normaalia, tutkitaan auto. 2 meistä otetaan 4 autosta istuneesta syrjään, jonka jälkeen ne sanoo, että meistä on joku kansainvälinen pidätysmääräys. Tämän jälkeen meidät lähdetään 2 henkilöä, meistä lähdetään kuljettamaan poliisiasemalle ja edelleen mä jotenkin ajattelin, että tämä on vain tämmöistä poliisin kiusantekoja, että ne käy siellä jotain kuulustelemassa, koska mä tiedän, että mulla ei ole Ruotsissa mitään rikoksia, eikä mulla ole Suomessakaan niin kuin varmaan 6 vuoteen minkäännäköisiä sattumuksia ollut, että olen yrittäjä puhas historiaa, niin ei ole mitään mörköjä kaapissa, niin voisi hyvällä omatunnolla lähtemään sinne. Sitten kun mä vetin poliisilaitokselle, tulee 2 seuraavaa poliisia siihen, jotka pitävät mua sitten siinä niin kuin tunnin verran ja kertovat, että seuraavaksi tulee pari viisaampaa poliisia. No, pari viisaampaa poliisia tuli siihen sitten ja päättivät pitää minua muutaman tunnin siellä kopissa kuulusteluhuoneessa ja mä kysyin sitten pidätyksen syytä ja mulle sanottiin koko ajan, että sä et ole pidätettynä, että sä oot kiinni otettuna ulkomaalaisella perusteella. Mä sanoin tähän sitten, että ok, että jos mä en ole pidätettynä, niin mä lähden tästä tilanteesta nyt sitten menemään ja sanoin, että et lähde minnekään ja et saa soittaa ja jonkun tunnin päästä sitten yöllä niin tulkin kanssa ruvettiin sitä asiaa selvittelemään ja sieltä tuli liuta kysymyksiä. Mä vastailin niihin osa asiallisesti ja edelleen mä kuvittelin, että tämä on joku poliisin kiusanteko, että tällä tavalla päästään illalla varmaan tai yöllä sitten ulos. Eli ne vaan härnäävät. Mutta kuitenkin niin tarpeeksi pitkä se jatkuu varmaan sinne 2 asti yöllä, niin sieltä tuli joku päätös, että ulkomaalaislain perusteella mä olen kiinni otettuna. Tässä vaiheessa oltiin niin kuin perjantai-lauantai välisessä yössä. No, viimeistään sunnuntaina kuvittelin pääseväni sieltä pois, kun mulla oli myös lippu niin kuin sunnuntaina oleva laiva, millä oli tarkoitus palata vaimon kanssa kotisuomeen. Sunnuntai meni, eivät päästäneet pois. Tuli maanantai ja sitten tullaan sanomaan, että meidät viedään ulkomaalaiskeskukseen tänne Helsingforin lähellä. Tulee joukko poliiseja ja lyödään tämmöiset niin sanotut Hannibal Lecter-tyyliset käsiraudat, eli ollaan vyötäröltä kiinni ja kädet kiinni ja meidät viedään tommoseen niin kuin ulkomaalaisten vastaanottokeskukseen ja käytetään tämmöistä immigrant-lakia, jossa meille kerrotaan, että mä olen liian vaarallinen soiltua sinne keskukseen. Mutta kumminkin niin musta ollaan tekemässä semmoista päätöstä, että mut niin kuin karkotetaan Ruotsista. Mikä on hassua, mulla ei ole minkäännäköistä rikokshistoriaa Ruotsissa taikka mulla oli paluuliput Ruotsista Suomeen, mulla oli joku 100 € rahaa ja kulkuneuvo, millä minä olin ja enkä ollut syyllistynyt mihinkään rikokseen.
Sitten jos mulla on joku vanha historia 6 vuoden takaa tai nuoruuden ajoilta, niin mistä tämmöinen tieto on sitten Ruotsin poliisille tullut? Eli se täytyy olla tätä poliisin yhteistyötä täällä Skandinaaviassa, jolla tällä hetkellä rikotaan on niin kuin ihmisten ihmisoikeuksia. Se on se vakavin asia varmaan, mikä niin kuin tällä hetkellä minua huolestuttaa. Mutta sitten aikaa kului, meni tiistai ja sitten mulle tultiin sanomaan, että minusta on tehty karkotuspäästöt. Ja koko ajan sanottiin, että as soon as possible sinut heitetään Ruotsista pihalle. Kysyin sitten jossain vaiheessa, että miten pitkään täällä ihmiset on, niin sieltä Ruotsissa sanottiin, tai niin kuin vartijan kanssa keskustelin, niin se sanoi, että olet ensimmäinen suomalainen, joka täällä nyt on, että yleensä ne on jotain niin kuin tuolta Lähi-idästä tai jostain kauempaa ne kaverit, joita käytetään niin kuin ulkomaalaislakia. Mutta Ruotsin valtio on tässä tarkoituksessa niin ruvennut kääntelemään lakeja, mikä ei ole nyt niin kuin täysin tavatonta näissä, kun päätetään niin kuin moottoripyöräkerhoja kohtaan iskeä. Niin huolestuttavinta minun näkemyksen mukaan tällä hetkellä on, kun moottoripyöräkerhoja ollaan kieltämässä Skandinaviassa, Tanskassa ja Suomessa. Että kun poliisi yrittää meitä sulkea moottoripyöräkerhoja, niin siinä niin kuin tavoitteet on niin kovat, ettei enää välitetä, onko sattunut rikkomuksia tai miten me päästään tavoitteisiin, miten lakia luetaan. Poliisi ryhtyy ottamaan lakia omiin käsiinsä ja yrittää päästä niihin kieltämistavoitteisiin ilman järkevää perusteltua syytä. Tämä on se ongelma. Mutta sitten palatakseni tähän immigrant-lakiin ja Ruotsin malliin. Siinä vaiheessa, kun karkotuspäätös oli tullut, ruotsalaiset päätti pitää kumminkin mua vielä niin kuin perjantaihin asti siellä. Viikon pätkä siellä tuli oltua, jolloin mulle annettiin myös 8 vuoden maahantulokielto. Ja tämä ei koskenut ainoastaan minua, vaan meillä oli 4 meidän kaveria Suomesta ja 1 Norjasta, jotka sai se 8 vuoden kieltoja. Yksi kaveri sai 15 vuoden kiellon. Ne on aika pitkiä kieltoja sillä tavalla, koska meillä kellään ei ole rikoshistoria Ruotsissa tai mitään rikoksia ei tapahtunut. Käytettynä vain ulkomaalaislakia meitä vastaan. Joo, kun Ruotsin poliisi oli meitä saattanut lentokenttään 5-6 poliisin voimin, niin pääsin Suomeen sitten perjantaina viikon oltuani siellä. Ja mulle alkoi selvitä, että siellä on vielä pari muutakin suomalaista. Ja he oli sitten vielä seuraavankin viikon, eli kun muutama henkilö oli 2 viikkoa ja sitten pari henkilöä oli viikon ja sitten yksi norjalainen oli vähän vähempi. Mutta niin kuin laskin tuossa karkeasti, että varmaan tuommoinen 30 työpäivää esimerkiksi me niin kuin hukattiin siinä meidän porukalla. Ihan vaan sen takia, että me oltiin menty meidän moottoripyöräkerhon juhliin Ruotsiin. Eikä minkäännäköistä rikosta tapahtunut. Ja sitten muutenkin tämä koko prosessi oli hyvin hankala siinä mielessä, että me ei asianajan kautta meinattu saada, eikä konsulaatin kautta yhteyttä näihin kavereihin. Eli me ei yhtään tietty, missä mennään. Ja sitten mä jututin esimerkiksi siellä yhtä vartijaa, niin se sanoi, että parhaimpia ihmisiä on pidetty siellä ulkomaalaislejan perusteella ennen kuin ne on karkotettu Lähi-itään, niin 30 päivää. Niin siinä vaiheessa mäkin rupesin sitten, ajattelin, että mä otan asianajajan ja soitan konsulaattiin, että ei tarvitse siellä hupia niin kuin 30 päivää olla. Mutta tämmöistä se on tämä elämä, biikerin elämä tällä hetkellä Skandinaviassa. Tässä Ruotsin putkessaoloista, niin putkessaolossa nyt ei sinänsä semmoista ole mitään mystistä. Mutta se, että poliisi käyttää ulkomaalaislakia 4-5 henkilöä kohtaan ja antaa pitkät maahantulokiellot ilman mitään rikosta, niin se on aika erikoista. Ja tietystikin siellä oli parhaimmat 2 viikkoa. Niin kuin me kumminkin kaikki ollaan töissä käyviä normaaleja ihmisiä, niin siellä on hyvin vaikea selittää vaikka työnantajalle, että miksi olet 2 viikkoa yhtäkkiä poissa. Tämmöisen pitäisi kiinnittää mun mielestä Skandinaviassa huomiota, että poliisi ei voi ottaa lakia oman käsinsä, vaan pitäisi olla tuomioistuimen mukaan edetä näissä asioissa. Kyllä, tässä valitusprosessi totta kai sitten käynnistyy aikanaan. Joo, tällä hetkellä niin haluaisin kertoa vielä siitä, että niin kuin miten ruotsalainen viranomaiset ja Suomen viranomaiset, Tanskan viranomaiset, niin mun näkemyksen mukaan vääntelee ja kääntelee noita lakeja veneensä mukaan saavuttaakseen moottoripyöräkerhojen kieltämisen. Monessakaan kohtaa sille asialle ei ole perusteita tai syytä tällä hetkellä, miksi moottoripyöräkerhot pitäisi kieltää. Poliisi on päättänyt sen ja Suomessa uskoisi, että niin kun ollaan käyty jotain koulutuksia tai jotain yhteistyötä päätetty tekemään ja siitä ollaan niin pirun onnellisia tällä hetkellä tämmöisestä uudesta tyylistä, mitä voidaan harjoittaa. Vähän niin kuin unohtuu se, että onko meitä syytä kieltää tai onko sille tarvetta tai ollaanko me oikeasti niin rikollisia, että meitä pitäisi kieltää. Ja sama näkyy hyvin paljon tässä Ruotsin tilanteessa, että kun mennään sinne, meistä ei ole mitään, meillä ei ole mitään rikoshistoriaa, me ei tehdä mitään rikoksia, niin jostain syystä meidät niin ulkomaalaislain perusteella sitten päätetään karkottaa 8-15 vuodeksi, mikä on täysin käsittämätöntä. Ja se on hyvin huolestuttavaa. Ehkä tällä hetkellä se on moottoripyöräkerhot, mitkä päätetään kieltää, mutta mitä se on 5 vuoden päästä, mitä sitten kielletään. Ja tämä pitäisi niin kuin yhteiskunnassa mun näkemyksen mukaan ottaa hyvin vahvasti niin kuin esille.
Ennen taisteltiin keskenään, mutta on aika kova homma, että tällä hetkellä me taistellaan niin kuin valtiota vastaan. Joudutaan käyttämään paljon siihen niin kuin voimaa. Mulla on moottoripyöräkerho, oli hieno ajan moottoripyörillä. Asia ei ole niin kuin, tämä homma ei ole missään suhteessa balanssissa. Toivotaan nyt, että tämä skandinaavinen moottoripyöräkerhojen kieltämishössötys nyt loppuisi tai laantuisi jollain tavalla, että pääsisi niin kuin järkeviin mittasuhteisiin ja pystyisi keskittymään kaikkein tärkeimpään, eli tähän moottoripyörällä ajamiseen. Se on se, mitä mä haluan viranomaisille sanoa ja myös kaikille muillekin ihmisille. Tämä oli ensimmäinen tämmöinen YouTubeen tuleva haastattelu ja aiotaan tehdä tulevaisuudessakin näitä videoita YouTubeen ja kertoa vähän, että mitkä meidän näkökannat on, vaikka tämä nyt ei sinänsä kovin helppo ole ja miellyttävä tehtävä. Mutta tulevaisuudessa varmaan seuraavassa kerralla mä luulen, että me kerrotaan uutisoinnista, mitä meitä kohtaan tehdään. Siellä on paljon virheellistä uutisointia, esimerkiksi muutama vuosi sitten oli Ukraina-uutisoinnista, kun vietiin sinne avustuspaketteja ja se käännettiin mediassa joksikin muuksi. Niin tämä on se suurin syy, miksi me ollaan nyt tultu esille ja aiotaan näkökantamme tuoda jatkossakin esille. Jos susta tuntuu, että haluat tukea meitä ja olla estämässä moottoripyöräkerhojen kieltämistä, niin adressit.comista löytyy adressi moottoripyöräkerhojen kieltämistä vastaan. Käy allekirjoittamassa se, niin saadaan toivon mukaan nimiä tarpeeksi, että tämä kielto voitaisiin estää. Kiitos.